Jaha. RR. Rearaitti. Kai sitä ei tehty tuohon aikaan. Välillä tympäsee vain tuossa, kun tuohon päin ajaa, niin siinä on vähän semmonen vaara, että tuota, no lapsia tuossa, niin joku ajaa vielä jonkun päälle, tuota, niin. Siitähän se tuo kertoo, kun mopon pärinä alkaa haittaamaan, että tää tulloo vanahaksi. Tokikin tuo on kyllä nyt tullut tuommoinen oikein tuohon tuommoinen rällypaikka. Koulun pihalta kätevä tuo. Muistaakseni näin jollekin jo kerrottain lanssia soiteltiin, kun se oli päällään tuolla tuon posakkaas. Keltainen ois kolmonen. Miten sitten sää väritto onnistuu tuo? Saa niitä. Voinu mitenkään niinku merkata silleen, että silleestikään, että mikä nasta on mikään. Vähän tämä olla niinkin hyvin tehty, että väriin, mutta tuota, ei värit ei kohtaan. Se nyt vähän toki tästä leudompaa keliä, mutta tuota. No jo on liitin. Tässäkin nyt pitänyt jonkun säästää ja joskus tulee mieleen näin halpaa, kun aina kaikki on tehdään tuolla halapamaisa ja muuta, että
olisiko ne ollut millään lailla liikaa vaadittu, että olisi tuota merkannut nuo niin kuin liitin numero. Kerta kaikkiaan. On kumpikin samanlaisia. Joku tietysti tämmönen Volvo-asentajahan teittää heti ja huutaa sillä, että minkä tyhjimäkö oot, mutta... Jes, jes. Tie jättää jo kesken eilen. Olikin vähän haasteellisen hommeli saada tietoa, mutta ja sitä nyt tietenkin tuossa taisi löytyä, niin jatketaan tätä apsiremonttia tuolta. Tuota. Mikäs minä panin muistiin panoset tuosta. Muistiin panot tästä aiheesta, mikä johto on mitäkin. Elikkä kolmonen pitäisi olla tuota niin tuo maa. Groundi ja tuota se olisi nyt tuo keltainen sitten, se on vanhassa kolmosnastassa ja niin näitä saatiin mittarinkin matkaa, että oikein todeta, eli se olisi tuo piikki, olisi niinku nyt se maa, niin voidaan tässä ottaa mittaria. Ja sitä vasten pitäisi löytää 2 kelaa. Noin. Taisi olla 16 ohmia, 14 ohmia. Kolmonen on, mutta mittaustuloksen perusteella ei kyllä pidä paikkaas. Ei kyllä pidä paikkaansa se. Ja varmaan Volvo halunnut tehdä oikein jossain kohtaa. Tähän ikään oikein. Tää toki on tietysti ensimmäisiä, niin. Täällä se on sitten, mihin tämä musta johto tulee. No se pitää paikkaansa, se on kyllä yhteinen, että... Tässä se on oikein, tuo on kyllä...
Tuo on kyllä nyt se miinus. Ja. Jes, mä menis tähän paikalle. Et onko se... Oi kun kiinalaista on tämä. Nyt se loksaa. Mennäpä tuonne. Kun tämä on tämä johtosarja on, mikä on tässä nyt kiinni, niin on tarvike. Tarvikesarja, semmonen yleinen juttu. Ja pitäis olla niin, että tämä valakose, missä on tuo kutistesukka, niin siihen ei oo, se on niinku semmonen, sitä ei käytetä. Annapa se tuo. Punainen olisi nyt se yhteen. Kiinalainen vai rusikoi nyt tuon kutistesukan tuosta liittimestä hajalle. Eli näille, ne on virattomia. Nämä liittyen pannaan tuosta uusiksi. Noin. Ja. Nyt se täytyy katsella sitten tosta vain. Ja vanhassa se näyttäisi olevan tuo nurkinmainen, mikä... Tämä nyt pistetään tuohon, niin... Täs tuo valakone. Valakone ja se olisi niinku... Nelo. Nelo. No, se semmonen maadoituksen värihän se on, että... Kyllä ihmetellä kuinka tuo on pelannut, kun tuo liiti on sieltä niin hapettunut. Ja se on tuo johtokin hapettu. Pisteeksi tuo. On tämä maa. Selvästi maa on. Selvästi tuo valkoinen se maa on. Ja justiin surkia tämä ikäisessä, kun
kun suolavesi kulkee tuonne, niin aika pahaksi hapettaa nämä johot. Sille ei oikein voi mitään. Jos mennään vaan niin kauas, että tulee sitä tervettä tuolta. Noin. Valkoinen katkaistaan pois ja... Laitetaan tuo kaksinkerranto. Niin, sitten kun kutistaa tuon sukan, niin se jää siihen jemmaan. Ja... Sitten olisi tuo... No, täytyy laittaa molemmat venttiilit tuohon kiinni ja keksisikö näistä jonkun logiikan. Tuo oli se. Ollut niinku kakkosena tuo. Tuo. Pahimmassa tapauksessa tässä joutuu vain tuo sama homma sinne taas tuo. Kutiste sukassa reikä, niin ei oikein pidä tuota. Tuo on tosiaan tuo sisäänmeno ja joo, ei kutisteta noita sukkia, pannaan kasaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Yllättävänkin
huonosti tuohon tuota asiaa koko. Luulisin, että kun nämä apsikki on ollut jo maailmassa niin kauan, että näistä olisi jotain. On tämäkin onnistuttu pitämään semmoisena mystisenä salatieteenä, että tuohan järjestelmähän ei nyt tiedä yhtään mistään sitä, että onks noin oikein päin. Ainoastaan siitä sen tietää, että kun yrittää jarruttaa, niin se ei toimi. Siinä se on se mysteeri. Olisi hirveästi helpottanut, kun näiden siis tämän Bajonetin oikeat liitinumerot olisi jostakin löytynyt, niin tuota. Mutta kun Bajonet-nimellä on miljoona erilaista liitintä, kun niitä vain satutaan kutsumaan kaikkia Bajonetiksi. Sittenhän niillä on joku tietty alanimike tuota. Alanimike sitten näille. Punainen tuossa. Kolmosreijässä ja huomenna ainakin tiedä, että siinä ei voi niinku erehtyä tuossa runkomiinuksessa, se tulee väkisinkin oikein. Minä kuorin tuon ihan turhaan. Vähän piti päättää, että ne kutistaisi sukkaan tämä valakone, kun sitä ei käytetä. Moi. Keltainen on edelleen noissa se inlet.
inlet-puoli. Niin tiedä mitä, mä testaisin tätä. Joo, kyllä pienestä asiasta tulee vaikea, kun jo niinkin yksinkertainen asia kuin muutama numeromerkintä liittimeen. Se olisi ollut siinä arpomatta, mutta olisi ollutkin liian helppoa, jos näin olisi ollut asian laita. Jaksanut Kiinan poika pistää merkin. Tässä toinen venttiin. Panna sähkö päälle ja kahta. Syttyykö sinne häiriövaloja tai mitään? Joo, sisempi. Siinä olisi panna sähköä kohtaan käsitin. Joo. Sinänsä kun se johtaa sinä ajatella sen tää touhata, niin näet vaan nuo kiinni nuo venttiilit kuitenkin tuon. Kyllä se tästä lutviutuu tuo kytkentä, että ei se on niinku oikea. Siihen vähän hahmoille.
Liimaan. Ainoa mikä hämää on tuo... Tai sotkee tuota, kun tuo... Näissä tarvikkeissa on tuo... Punainen on se, mikä menee valakoseen. Valakoseen ja... Siitä kun lähdetään laskemaan noita piikkejä, kun tuossa valakosessa karvassa kun ei ole mitään, niin... Siitä tuo seuraava on niin sanottu se... Sisääntuloventtiili. Venttiili ja... Sitten tässä keltainen johto. No, vasemmalla se menee punaiseen karvaan. Oikealla taas sitten, nehän menee ihan väri väriin. Sitten tuota se niin sanottu päästö. Päästö on tuo raidallinen, eli vihreä ja punainen, niin se menee siniseen. Ja täällä on taas sitten keltainen ja sininen, niin se menee siniseen. Niin silleesti se on tuota... On oikein, kun löytyy nuo, tuo vanhan tyyppi ja sen numerot ja tuo uuden numerot, niin kyllä se silleen on. Nyt mennään päin vähän tuohon liimaan ja kierrän kiinni nuo putket. Raivostuttaa nykyään kanssa, kun yrität onkin töissäkin hommata kamppeeseen tuota, niin joku uusi anturi tai muu, missä on joku liitin, niin ensinnäkin että saat semmosia liittimiä ostettua jostakin, niin se on lähellä mahotonta. Sitten kun hermostuu liittin, tai tuo anturin myyjälle, niin sitten ne viime jaksaa kahtoa että koneelta, että kyllähän onhan heillä täällä listassa olevia liitinjohtajia tai liittimiä tai muuta. Ensin kauheasti väitetään, että ei tämmösiä meillä ole. Koita pärjätä. Käymä sitten puuttikaapassa. Onks se huomenna auki? Sitten tuo... Sillä viseriä söi. Lähdössä vai ei? Ei tämä ollut alakunkka. No hei. Menevinään, mutta silti jotakin outoa.
se siihen passas se mun. Vai vaikutti alkoon. Jotenkin. Oumolle. Kusti on tästä. Se siitä pikkuhiljaa asia. Asia. Johonkin vei ne on. Se toinen katosi. Minkä ne sen tarvinnut vaan? Ei tuolla on tuonkin.
tuppo. Kuitenkin nämä pihit. Me kohtuu elätettä. Tuo vielä tuonne. Ettei ne mene sekaisin. Tahto olla näissä sähköjuttuissa, että yltiöpäin kuuma tämä mun lämmitysväline. Arvoin, ettei ainakaan mitään paineilmaputkia sulata tässä. Ai ai, tärpille.
kuuma. Kuuma, kuuma, kuuma. Noin. Sitten pannaan vähän tuosta. Piikkeihin voietta, niin. Sitten mä näkis enemmän kuin lähön nämä penttiilit tuota. Tuoja. Nuu. Nyt pultti pitää käydä M8 pultti ostamassa tuota. Sitä nyt ei oo, niin se jää vielä kesken siltä osin. Kun liima kuivahtaa, niin voi kokkia. Eikä siinä. Siirrytäänpä sitten tähän. Tähän sitten.